Yöllä Kannelmäen asemalla ei ollut ketään, paitsi junan kaiku. Raiteilta kuului kolinaa, vaikka kello oli 6:07 ja aikataulussa ei ollut junia. Puhelimen näytöllä vilkkui ilmoitus. Lähijuna I saapuu raiteelle 1. Vain menolippu. Sitten kuulutusääni kuiskasi suoraan korvaan, aivan liian läheltä. Sinähän asut täällä. Et pääse pois. Koulumatka pitenee, varjot lisääntyy, linnut lentävät taivaalla väärinpäin. Täysikoo, sudet ulvaa, kauhun aika saapuu Kannelmäkeen. Joka päivä matikkaa, loitsuja ja mustaa magiaa, ulkoliikaa räntä sateessa. Joka viikko on uusi koe, ydinkoe, verikoe ja pistokoe. Jälki-istunnossa istuu muumio ja luuranko. Lokakuu on häijyaikaa, synkät aamut, joissa ei ole taikaa. Koulu menee kaikilla tunteisiin, kohta on jo Halloween. Joka päivä matikkaa, loitsuja ja mustaa magiaa. Ulkoliikkaa räntä sateessa, ympän kirjat homeessa, kauhujen koulupäivät. Six, seven. Tää koulu ei oo heaven. Six, seven. Tää ei oo heaven. Joka päivä matikkaa, loitsuja ja mustaa magiaa. Ulkoliikkaa räntä sateessa, ympän kirjat homeessa, kauhujen koulupäivät. Kauhujen koulupäivät. Ha ha ha!